Pitäisi kai aloittaa ihan alusta. Olen Sly. Sly Cooper. Ja olen varas. Pitkästä varkaiden suvusta. Varkaus oli perheyrityksemme. Ja business kukoisti. Vaikka pidinkin itseäni jo eläkkeelle jääneenä. Laitettuani naamioni ja keppini sivuun. Nautin elämästä lain toisella puolella. Erään ihastuttavan Interpolin agentin kanssa nimeltä Carmelita Fox. Meillä oli menneisyytemme, jossa hän yleensä yritti saada minut vankilaan. Joten on syytä mainita, että nykyisen tilanteen mahdollisti vain se, että hän luuli minun menettäneen muistini. En ollut. Oli mahtavaa vihdoinkin nauttia toistemme seurasta pelkäämättä shokkipistoolia, ja pian olimmekin unohtaneet menneet. Mutta ajan kuluessa vanha kutina palasi, ja tiesin, että minun oli tehtävä ryöstö. Haluan myös mainita, että mestari varkaana varastan vain muilta varkailta. Joten kesti hetken ennen kuin löysin, mitä olin etsinyt. Hän oli nousukas taidepiireissä, todella kova keräilijä. Hän vaikutti rehdiltä, oli jopa avannut uuden museon, mutta haistoin jotain mätää. Luotettavien lähteiden mukaan hän myi mustan pörssin antiikkia miljoonien edestä. Joten minusta hän voisi jakaa potin. Työstin suunnitelmaani, kun sitten Bentley ilmestyi kuin tilauksesta. Bentley on operaatioidemme aivot, itse Nero. Vartuimme samassa orpokodissa, missä ystävystyimme keksivarkaissa ensimmäisellä keikallamme. Ja olemme olleet ystäviä ja kumppaneita siitä asti. Emme olleet nähneet toisiamme hetkeen, mutta tiesin heti, että jotain oli tekeillä. Bentley oli hänkin nauttinut elämästään, rakentanut uuden laboratorion teknonörtin tyttöystävänsä Penelopen kanssa. Hän oli liittynyt tiimiin viime keikallamme ja heillä oli synkannut hyvin. He olivat kuulemma saaneet valmiiksi huippusalaisen projektin, kun Penelope oli kadonnut. Bentley oli huolesta sairas. Hän etsi kaikkialta, mutta ei löytänyt mitään. Sitten hän huomasi jotain, joka hämmästytti hänet täysin. Vapaa-ajallaan Bentley oli tutkinut Thieves Raccoonusta mestarivarkaiden käsikirjaa, joka oli kulkenut Cooperien suvussa sukupolvien ajan. Se oli täynnä arvostettujen esi-isieni edesottamuksia ja salaisia tekniikoita. Nyt se ei vain ollut enää yhtä täynnä. Itse asiassa sivuja katosi Bentleyn silmien edessä. Tajuttuaan, ettei aika ollut hukattavaksi, hän otti välineensä ja tuli Pariisiin. Ensiksi Bentley jäljitti Murray, kolmannen jäsenemme. Murray oli taivuttelijamme, lihakset. Sekä heppu, joka oli syönyt ne orpokodin aikana varastamamme keksit. Vuosien mittaan meistä kolmesta oli tullut lyömätön tiimi. Ja olimme enemmän perhe kuin rikollisjoukko. Murray oli elänyt unelmaansa ammattilaisradoilla, missä hänen pakunsa oli niittänyt mainetta, huonoa mainetta, kaikkien aiheuttamiensa kolarien takia. Lopulta hän ei enää saanut sponsoria huikeiden vakuutusmaksujen takia, ja hän vaihtoi romuralliin, missä häntä ei voittanut kukaan. Kun Bentley ilmaantui, Murray jätti kaiken auttaakseen. Etenkin kun Bentley selitti, että hänen pakunsa oli suunnitelmalle oleellinen. Koska Carmelitalla oli tehtävä kesken, sain mahdollisuuden häipyä ja tavata kavereita vanhassa Pariisin piilopaikassamme. Bentley piti tyypillisen monimutkaisen esitelmänsä ja näin koko pelottavan kuvion. Joku tai jokin oli kirjaimellisesti pyyhkimässä Cooperien historian. Sitten hämmästykseksemme Bentley paljasti, että oli jo ratkaissut ongelman aikamatkustuksella. Selvisi, että hänen huippusalainen projektinsa oli aikakoneen kehittäminen. Nyt hän oli muokannut sen sopimaan Murrayn pakuun. Me matkaisimme takaisin ajassa, etsisimme syylliset ja korjaisimme tehdyt vahingot. Bentley kertoi, että ainoa hankaluus tiettyyn aikaan matkustamisessa oli se, että tarvittiin jokin kyseisen aikakauden esine. Tiesimme Thieves Raccoonuksen perusteella, että ensipysähdyksemme oli feodaalinen Japani.
Tässä sitä oltiin. Varastamassa arvokasta 1600-luvun samurai-miekkaa samasta museosta, jota olin tarkkaillut. Joskus asiat loksahtavat. Tiedätte suunnitelman, eikö? Tietysti. Mieleni on kuin karvaveitsi. Se on partaveitsi, iso heppu. Rauhoittukaa nyt. Tämä on käyty läpi 1 000 000 kertaa. Mikä voisi mennä vikaan? Kuuluisia viimeisiä sanoja. Hei, meillä on vain yksi mahdollisuus. Ei mokata sitä. No niin, mokaamista ei sallita. Lopeta huolehtiminen. Tämä on helppo nakki. Nähdään sisällä. Ja sitten menoksi. Selvä. Taas yksi monista kyvyistäni. Näkökulmaasi, voit liikutella kameraa käyttämällä oikeaa sauvaa. Mainiota, sillä voi kurkkia kulmien taakse. Paina ympyränäppäitä hypätessäsi, niin voit käyttää sinisenä kipinöiviä kohteita. Muistan, siten tein parhaimmat temppuni. Eiköhän se onnistu. Hei Bentley, kuuluiko rekkasurfaus Murrayn sisääntulosuunnitelmaan? Ei tietenkään! Murrayn sisääntulo on takakujien kautta. Miksi niin? Muuten vaan. Toisaalta Murray onkin jo asemissa. Pysy näillä kaapeleilla, Sly! Et voi enää riskeerata ja palata kadulle. Ei huolta, Bentley. Hyvä varas pystyy aina toimimaan yläpuolella. Täydellinen yö ryöstölle. Ooh!
turvajärjestelmä tiukkenee, Sly. Pysy poissa valojen ja vartijoiden tieltä. Älä myöskään juokse vartijoiden lähistöllä. He kuulevat askeleesi. Olen kuin aave. Lupaan sen. Mahtavaa olla hommissa taas. Se meni liian lähellä. Onko näyttää vievän suoraan katolle? Niin, sanoinhan, että se olisi helppoa. Taitaa olla harjoituksen puutetta. Sly? En. Kaikki hyvin, Bentley. No niin, on näköjään löydettävä toinen reitti tuonne ylös. Käytä tuota reunusta liikkuaksesi museon edustalle. Ja pysy poissa valojen tieltä. Eiköhän se onnistu. Uskomattomat turvatoimet täällä. Tämän on parasta kannattaa.
Joku on laittanut rahaa palaamaan tähän paikkaan. Millaisia yllätyksiä siellä sisällä mahtaa olla? Tämä on lasten leikkiä. Liiku hitaasti, kunnes olet vartijan takana. Kun olet tarpeeksi lähellä, paina yhden näppäintä kähveltääksesi. Joudut ehkä kokemaan. Kun teet piiloiskun, hiivi vihollisen taakse, käsittele hyvä slai. Avaa kattoikkuna avaimella. No niin, Bentley, täällä ollaan. Kerro, kun olet sammuttanut turvajärjestelmän. Kärsivällisyyttä, Sly. Suuruuteen ei kiiruhdeta ja kohta koodaan hakkeroinnin mestariteoksen. Kiintoisaa. Viimeksi, kun olin näissä viemäreissä, olin teini-ikäinen. Onpas inhottava paikka. Pommieni pitäisi hoidella tuo ristikko. Minun pitää painaa kolmionäppäintä asettaakseni pommin. Räjähtävän hauskaa! Kilpikonnako muka hidas? Pitkä hyppy. Parasta käyttää leijuntareppua. Kun hyppään, paina ja pidä pohjassa. Kiitos, teknologia! Kiva. Tuolla tasolla on este. Voin purkaa esteen heittämällä pommin. Jos pidän pohjassa L1-näppäintä, tulee esiin etäisyyden säädin. Sitten voin muuttaa heittoni etäisyyttä painamalla vasenta sauvaa eteen tai taakse. Kun oikea etäisyys löytyy, painan kolmionäppäintä ja heitän täysosuma! Yök! Jos tipun tuohon likaveteen, ostan uuden kilven! Hyö!
Piirustusten mukaan Valvomo on juuri alapuolellani. Pitää vain löytää tie sen sisään. Räjähteiden pitäisi toimia. Ja voila! Pikaa oikoreitti. Liippasipa se läheltä. Miten turvajärjestelmä voi, Bentley? Hyvin, upeasti. Olen pian valmis. Ensi kerralla Sly hoitaa viemärihommat. Bentleyn patentoitu hakkerihyökkäys! Terve, ystävä! Meidän täytyy ehtiä päätelakointiportille ennen kuin turvakoodi häätää meidät järjestelmästä. Vasemmalla sauvalla voi ohjata alusta. Oikean sauvan pitäisi tähdätä bittitykkiä. Bittitykillä voi mäjäyttää palomuurin päreiksi. Bittitykki toimii hyvin. Liikkeessä tulittaminen auttaa murtamaan suojaukseen. Sen palomuurin läpi, kun avaan tuon lukon data-avaimella. Tämän pitäisi tepsiä. Easy. Vahvistettu palomuuri on liian vahva bittitykille. Jos käytän tuota päivityspaikkaa, saan käyttöön panssarikoodin. Ihaa! Isot tykit käyttöön, baby! Nämä gigapommit murskaavat palomuurit. Turvamotteja! Voin väistää tai ampua ne. Tarvitsen kuorikoodiani saadakseni data-avaimen. Paras vaihtaa takaisin. Lukko vaatii data-avaimen. Data-avaimen pitäisi avata lukko. Portti on auki! Aika telakoida alun! Ja näin ne koodit murskataan! Murray, sinun vuorosi! Murray on aina valmis, Bentley! No niin, Murray, hoidetaanpa sinut takaisin taistelukuntoon. Lämmittelisit ensin muutamalla perushyökkäyksellä. Paina neljänäppäintä lyödäksesi. Hienoa!
Vanha lihasmuisti tärähtää paikalleen! Pidä kolmionäppäin pohjassa ladataksesi ja päästä se sitten irti tehdäksesi hurjan kieppihyökkäyksen. Hyvä! Kukaan ei kestä pinkkiä tornadoa! Tehdäksesi ukkoslätsyn, hyppää ja paina kolmionäppäintä ilmassa. Voi ukkosläts! Miten sinua kaipasinkaan? Ettei Murrayn kanssa pelleillä! Olisitte pitäneet vaikka vapaa illan! Saa lopettaa ajoissa. No niin, mene lastauslaiturille. Hoitele kaikki vartijat. Vasta silloin voin avata portin. Sinä putkahdit, pätkä! Teitä käy melkein sääliksi! Käykää Murrayn kimppuun! Tuipa hyvältä! Onko kaikki hyvin, Murray? No nyt on! Murray, älä unohda käyttää heittokykyäsi. Paina ympyränäppäintä kohteen lähellä, niin nostat sen. Sitten paina neliönäppäintä heittääksesi kohteen. Jos sen sijaan painat kolmionäppäintä, paiskaat kohteen takaisin maahan. Thank you.
Sly, turvajärjestelmä on nurin. Tie on selvä. Hyvä. Menen sisään. Mitä? Et kai oikeasti kuvitellut pääseväsi pälkähästä raita häntä. Hei, Karmeliitta! Hassua törmätä täällä! Sly Cooper, senkin kunnoton valehtelija varas. Laitan sinut telkien taakse. Valitan joku toinen kerta. Soittelen. Cooper! Hyvää iltaa, tässä Sly Cooper. Tarvitsisin kyytiä. Höpöä, Sly. Opeta pelleilyä. Tule tänne alas. Olemme pakussa ja valmiina. Au revoir. Mentiin! Vyöt kiinni, pojat! Hienoa! Ihan niin kuin Ramunallissa! Varo! Au! Taisit rikkoa kuoreni. Varo noita puita! Minne oikein ajat? Valmistaudun hyppyyn! Tervetuloa Murrayn lennolle! Kiitos käynnistä! Hyvin laskeudut. Ei Bentley, ei valita, mutta olemme aika lailla ansassa. Rauhoitu! Laita miekka astiaan! Täydellistä! Isotooppinen viive kalibroitu, muuton fuusiosynteesiä ja valmista! Nasta lautaan, kun olet valmis, Murray! Selvä homma, Kalu! Älä vain hidasta, Murray! En koskaan! Mitä muuta voin kertoa Karmeliitasta? Kuten näette, suhteemme on hankala. Ja olin juuri päivittänyt sen katastrofiksi. En ainakaan uskonut hänen säntäävän paikalle. Hän oli niin kiireinen uuden työtehtävänsä kanssa, etten uskonut hänen tarkkailleen minua. Oikeastaan olin laskenut sen varaan. Mutta minun olisi pitänyt tajuta olla aliarvioimatta tarkastaja Karmeliitta Foxia. Vaikka hän nauttikin hauskanpidosta, Karmeliitta otti poliisin työn vakavasti. Ja nyt minulla oli paljon selitettävää. Mutta suunnitelma oli käynnissä eikä sitä voinut pysäyttää. Vaikkakin mietin, että tarvitsin ehkä aikakonetta saadakseni asiat kuntoon Karmeliitan kanssa. Ennen lähtöäni olin värvännyt diskoa ja sukeltamista rakastavan ystävämme Dimitri Luston pitämään huolta Thieves Lagoonuksesta. Olisi liian vaarallista ottaa kirja mukaan aikamatkalle. Se oli korvaamaton ja ainoa vihje, mikä meillä oli. Bentley oli jopa keksinyt kommunikaatiovälineen, jolla saimme yhteyden Dimitriin. Missä tai milloin matkasimmekaan. Tilanne oli täydellinen, sillä hän pystyi kertomaan meille kirjaan tulleista muutoksista, mutta säästi meidät hänen pukeutumisvinkkeiltään. Kaikki tapahtui niin nopeasti. Viime päivät olivat yhtä sumua. Mutta syöksyessämme aikapyörteen läpi, tajusin, että edessä olisi todella pitkä matka. Meidän piti löytää Ryuichi Cooper, mestari ninja ja mestari kokki. Cooper-klaanin historia kertoo, että Ryuichi Cooper itse asiassa keksi sushin. Luotuaan tämän makoisan ruoan, hän avasi sushi-ravintolan, joka paitsi menestyi hyvin, tarjosi myös oivallisen peitetyön ninjalle.
Kun saavuimme Japaniin, oli selvää, että jokin oli pielessä. Kylä, jonka piti olla rauhallinen, muistutti ennemminkin vartioitua sotilasleiriä. Löysimme Ryuichin sushi-ravintolan, mutta se oli suljettu ja vartioitu. Asiat vain pahenivat, sillä Bentley selvitti, että Ryuichi oli viety uuteen huippuvankilaan, pilaantuneen sushin tarjoamisesta shogunille. Tilanne alkoi haiskahtaa mädältä kalalta. Asiat oli selvitettävä perin pohjin, mutta ihan ensimmäiseksi Ryuichi vapautettaisiin vankilasta.